Puhelimet käynnissä. No niin, maineikas Susikaarron tie. Joo, mä rupean mennä. Joo. No kaikki on. Joo. Näit sen? Joo. Vähän nolottelin. Aika vittumainen jakkasa oli. Joo. Vittu pöly. Pöllisee kai tuolla. Hyvä välimatka. Eikö täällähän sitä oli sitä mettää palannut? Joo. Täällä on joku menkiä. Häh? Menkiä. Okei. Ajaa tosi hiljaa. Se vie jotain puukuormaa. Selvä. Oi. Nyt mennä pitkäksi. Ootko te ihan... Mä jäin tähän urttoon, tai kun tuli se mönkiä, niin kesken. Eikö se sen peräs vai? Joo, mä oon se ihan perässä. Mä yritän päästä ohi sit. Mä kato pysty ajaa noin hiljaa siellä. No mä lähden tulee. Meneekö siellä kun mentiin? Joo. Ajan aloittaa. Saada vauhtia täällä ei. Tässä muistaakseni pidettiin viimeksikin taukoa. Joo, kun tuossa kompuroitiin, mutta toi vittu menkiä meni niin hiljaa eikä se antanut mulle tietää ja tää sammuu sitten, jos menee liian hiljaa. Odotellaan hetki tässä. Joo. Tuleeko Aki? Ole, kun hiljaa. Stumppasin tuohon ja... Aika perseestä. Joo. Vaikeaa. Vähän haastavaa jo. Otellaanko hetki vai? Otellaan hetki niin, ettei me saada sitä taas kiinni. No me saadaan se joka tapauksessa, se meni niin vitu hiljaa. Joo, no mutta että sitten sieltä tulee taas se kovempi kohta, niin siinä voidaan ohittaa varmaan.
Siinä, tätä montaa 10 kilometriä. On niin hidas vauhti, että Ei tätä hankalaa pehmeätä ole oikeastaan ehkä kilometri. okei. Vai mitä arviot pois? Voi olla vähän pidempi. Mutta ei ole paljon. Ei ole paljon. Taitaa Mutta tää on tosi vaikea tai raskas. Joo. No vittu nuo puut niin on niin lähellä, että Joo, ja siellä tulee keskellä se koivu. se lähtee imemään tuosta hiekasta, niin All right. Kaikkaa. Mun puolesta ainakin voi mennä, mutta no saat parempi arvioida, kuinka hitaasti se meni se mönkkäri. Tosi hitaasti. Mä menen sit ohi vaan, nyt mä en väkisin jostain. Mä en voi ajaa noin hiljaa, kun tää ei pysy käynnissä. Tööttää sille sitten. Nonni, ollaanko valmiit? Ollaan. Heti kakkonen siihen. taitaa kyllä aivan helppo. Ei oo. Paino vain taakse ja koittaa kattoo kauas. Ja aina kaassa, kun mennä huonosti. Älä käy kahtua.
Höps. No niin. On se aika pehmeä. Heittämällä.